Huomenta! Ihmiset sinne YouTuben puolelle. Joo, tässä vähän torstai-blogia ja tänään mennään työpäivä vähän videohommissa ja vähän esittelyvideota ja mun tekemään tuossa ja vähän aina sijään mukka, että eilen oli niin hirveä myräkkä tuolla pihalla, että se on toistakymmentä metriä sekunnissa se tuuli ja koko päivän satoi, niin jotta tulikin, mutta ei ollut, oli olosuhteet aika huono. Mutta minä olen ajatellutkin, että minä laitan nyt eilen kyselyn tuonne yhteisö, että haluaisiko porukka nähdä semmoisen vähän maide-tyyppisen, ei nyt poissa puhtua maideisken, mutta semmonen, että mulla on niin kuin koko päivän kuvon niitä touhuja. Sitä mitä minä tiedän työkseni. Siellähän on paljon uusia tilloja, jotka ei tiedä varmaan Höökäsen pöllöstä, mitä minä tiedän. Niin teki semmosen video, että minä kuvailisin sitä hommoa touhua, mitä minä milloinkin tiedän ja aamusta sinne iltaan. Ja se voisi tavallaan olla semmoinen My Day-tyyppinen, missä on sitten kalahomma semmoinen jakso, missä sitten kalatti mitä suon siinä, niin näytän siinä ja voisi ehkä siinä se haukkeen keskittyä siinä. Siinä ja nyt kun rupeaa tuo haaki olemaan purulla, että nyt mitä on tuolla ollut järvellä, niin jatkuvaa on jikissä ropsotissa haukia, että eilen niitä taisi olla 6 tai 7 haakkeen. Niin tämmöstä minä olen suunnitellut. Joo. Tuossahan sitä jossain kohin tulloo tämä. Minä nyt tiedän, vaikka se ei nyt se 45 000 tilata määräaikaan mennessä tääty, niin silti arvon nämä jikit. Arvon jikeet, että näytä riittää sitten, että iso kasa, punainenlaista. Että semmonen pyöräytetään sitten tulille. Mutta eikä mulla tämän kuumosempia. Minä rupean jatkamaan tästä hommia ja monenlaista touhumista on tänne. Ja näistä tullosten kanssa tarkempaa esittelyä. Nyt kun talvikaas alkaa lähestymä, niin tosiaan nämä kirpun vavaan hikivavaat, millä hikipilkintöä. Ja pystyn näillä uittamaan tasureitakin, mutta näistä tullaan ainakin tuonne VK-Storen YouTube-kanavalle, että sinne minä tein enemmän sitten semmosia esittelyjä ja yksityiskohtaisempia ja opetusvideoita. Mutta ei mulla tässä tämän kummosempaa. Minä jatkan näitä touhuja ja semmonen on sitten tulossa My Day, vai miksi sitä voi puhtua, mutta koko päivästä kaikki ne juttuinen. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.